No niin, nyt Ölle Summerin pokeriturnaus loppui minun kohdaltani. Olin ensimmäinen sieltä toisesta päästä, eli siis suomeksi sanottuna viimeinen. Tuossa on mun pisseni, mutta ihan hyvin, hyvin muuten meni kyllä, että nää on vielä, Marek ja Ville on pelissä, että tuota, mä olin viimeinen, onnistuin taas olemaan viimeinen, on kumma juttu. Aika hieno teltta täällä tämmönen. Pitäisiköhän tuo pokerihuoneen tämmösiä jotain samanlaisia juttuja yritellä joskus. Joo.